Morjesta, morjesta. Käväsin mä justissa Aavasaksella kattelemassa upeita maisemia. Ja sieltä Aavasaksan päältä löytyy tämmönen tosi upea vanha rakennus, Aavasaksan paviljonki, jossa on ravintolapalveluita näin kesäsin. Ja niinku häätyy ihan vasitella alkaa kuule laittamaan teille videota, miten mahtava tunnelma siellä oli juhannuksen kunniaksi. Menu näytti tosi hyvältä, upeita voimavohvelleita lohikeittoa ja tietenkin käristystä. Ja sisustus oli aivan minun silmään nappisuoritus. Tosi paljon ihania vanhoja yksityiskohtia. Ja mikä oli mukava huomata, niin hienoa, että juhannuksen kunniaksi oli hippasen panostettu. Siellä nimittäin pirtissä oli duo Sami ja Sanna esiintymässä. Näkemisen ja kokemisen arvoinen paikka, suosittelen. Oletko sinä käynyt täällä?